Sniputusta Elektrossa. Airfieldeille. Hei. Mitä? Katos kun tuolla on zombit ihan vitusti. Tästä koko Chernosta melkein katos zombit nyt. Tuolla joku veti... Vulture veti disconnectin tuolla vittu. Osuit tästä saatana. Hei, kuuluuko ammunta? Ei. Mut mä ammuin tonne... Siis tällä ampuit päälle 400 metrin sillä, että oli ihan tossa vitu niinku hollilla toi tähtä. Siis Gyvälle ammuin ihan vaan, eikä nostanut yhtään. Pitäis siellä Armorissa käydä lukee näitä vitun kylttejä näistä aseista, että kuinka pitkällä näin niinku osuu. Kun siellä aika hyvin lukee. Kuinka monta zombia tossa on tosiaan? Onko vitusti varma, mut silti. Kuka ei varmasti arvaa, että me ollaan täällä jo koko vitun Chernon zombit tässä vitun tornialla. Näinpä. Ei varmasti arvaa. Tää on niinku semmonen tosi hyvä piilopaikka meillä nyt tässä. Ne jotka väittää, että Einfeldt on paskaa, on vaan ite paskaa. Tää on ihan vitun tykkiäs. Tällä ampuu ohi jopa 200 metristä. Ei. Ja mä en ois tiennyt, että on tämmönen vesipumppu. Missä? Niinku tosta ihme tehdasjustkasta, joka on tossa niinku näkyy takana nyt punaiset talot. Ja siitä niinku oikealle päin vielä. Tossa keskellä pihaa näyttää olevan tommonen. Tuolla on valkoinen alusta se. Niin. Tommosia punaisia puita niitten välissä. Joo. Samputtu yhden zombin tosta. Siinä on kana vittu jossain. Tossa vetää. Siinä samassa pihassa vaan. Ei kun tossa Ne pellossa on. tossa. Niinku suoraan edes sairaalasta oikealle. Joo. Mä yritin sitä samaa ampua sillä Winchesterillä. Zombi. Kato. Vittu se meni ohi. Kanavaa ja sitä zombielta. Hirvee huuto heti. Ei. Kuvittavakin yhtä. Meppä tän reunalle. Sitten paine kuuta silleen kyykyssä ja kato tonne alas. Ja siinä juoksee vielä yksi lisää satana. Ei vittu. Puolet niistä makaa tuolla. On mun niistä päähävet. Kato. Eikö en mä uskalla. Mitä olisit tehnyt? Painanut veitä tossa reunalla. Jaa vee. Niin. Et uskalla mennä toi ihan viereen. Paina veitä. No lol. Ei edes kuumata. Is it day? No ei, kun täällä muuten vaan paistaa aurinko. Tuo loading screens jumissa, niin siksi kysyään. Käytännössä jos nyt spawnaa zombeja, niin se tarkoittaa sitä, että siinä joku tulee ja kyllä. Niin paitsi että ne on kaikki täällä, eli jos me disconnectattais niin Chernossa ei oo enää zombeja. Tehän näyt. Ei, joku puhuu venäjää. Puhu vai? KEKC. Näköjään. No, nyt mä otan vittu taas. Se on spämmi vittu tuolla. Spämmi vittu, kyllä. Vittu.
se nyt perkele, kun nyt ei näy ketään täällä. Äsken kuoltiinko joku 3 kertaa tänne. Niin. Ois ollut tää vitu Einfeld silloin vittu kun mä näin ne jätkät, että mä olisin ampunut ne saman tien vittu kiitoa. Vittu näitä zombeja monta. Ei niinku ihan Enfield noita saa hengiltä. Missä muuten katos? Mä oon vielä loading screens. Lukee loading. Pääseekö tonne hotellin katolle muut? Ei pääs. Kai. Oho. Tonne satamaan muuten joku lahdannut muutama zombi. Hui vittu! Joku ampui tänne. Oho. Karkuun. Mistään vitusta. En mä tiedä, mutta suhahti aika vitusti. Mä oon kuunnellut laukauksen, mutta... Mä vedän nyt Anna Hero ennen kuin se saa mut hengiltä. Kuoliks sä vai? Ei kun mä vedän Anna Hero. Miksi? Mä juoksen katolta alas. Miksi? No, mä en halua, että se ampuu mut. Mä heitän mun kaikki panokset ja kaikki tähän. Se on kyllä M. Reppuki pois. Koltti pois. Mulla on 3 bändäkeä ja viskipullo. Vedä saluuteen eka vittu. Ei jumalauta, verta 8000, ammus mua kerran. No en mä usko, tulla siirrytty laidalla. Terve. Oi saatana. Kun mä en niinku kuollut vielä, tää mun jätkä makaa kivuissa täällä. Kaikki zombit tuli tuon alapuolelle, tää mun jätkä huutaa. Hieno mä rähittyisen puranen otti alas. Jees, mä oon vieläkin hengissä täällä vittu. Mistä sä laistat tää? Mä oon tässä vitun siilosilta jutskan päällä, mulla on 4600 verta. Nyt tetkään mä oon muoria. Mä kierin tästä alas vittu. No, mä en kuole varmaan. Ei mulla ole vielä 1000 verta, että nää zombit syömään. Ampuuko se jätkä sua vai mua? En minä vittu tiedä.